Kuustinen pelaa suoraan Piitulaiselle, sitten maalin eteen ja Rudi laukoo Jukurit 1-0 johtoon. Ruotsalainen Joakim Rudi, kauden kolmas maali. Jukurien vuoro hyökätä, Afanasjev menee maalin eteen. Maalin kiertää kuitenkin Jukuri pelaajista Kokkonen ja kiekko on maalissa. Kiekko on maalissa, Jukurit siirtyy 2-0 johtoon. Puolustajakollega Aksel Rindelin, Reunanen. Edelleenkin kiekolla, katsotaan mitä Reunanen tekee. Peliä pelaa Latvalalle paikan, kiekko tulee tolpasta ulos ja sitten se on maalissa. Sitten se on maalissa, HPK kaventaa. Aksel Rindel tanssahtelee viivalla, Rindel lataa laukausta, syöttö toiseen aaltoon! Ja onpa kaunis, kaunis maali! Jukurit siirtyy 3-1 johtoon. Valtteri Puustinen jättää taakse Lukalle. Puustinen ampuu ja mikä ranne! Mikä ranne, Valtteri Puustinen! Atte Mäkinen ja nimenomaan Otto Mäkinen sitten laidalta. Afanasjev haastaa, mutta kiekko jää matka varrelle ja se on maalissa! Se on maalissa, Christian Afanasjev! Stranski. Pulkkinen menee samassa maalin eteen, Stranski. Edelleenkin kiekolla, Tsekki pelaa maalin eteen! Ja Jukurit johtaa 5-2!